Heipä hei ja tervetuloa Jyväskylän Kuokkalaan Frisbee of Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla ei ole nyt mukana tässä Rauli Rändi Savella. Se johtuu siitä, että me ei voitu tänään valitettavasti selostaa tuota kakkoskierroksen videota tuosta Heinolan 2021 Pro Tourin finaalin toisena kierroksesta. Syytä siihen on monia ja ajattelin tässä nyt laittaa tämmöisen videon ja avata vähän niitä syitä. Ö, öö, aloittaa ihan siitä, että, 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 Suomessa on kaksi ihmistä, jotka saa elantonsa pelkästään frisbee tuot tekemällä. Ne on Ilja Palapin ja Juha Kytö. Ja tota, kaikki me muut, jotka ollaan tässä prosessissa mukana, niin tehdään tämä niin muun ö, öö, elantomme ohessa. Ja, <coughs> esimerkiksi itse on tota, on yrittäjä ja olin tuossa viikonlopun frisbeegolf selostuksen se Frisbee selostuksien sijasta olin kiertueella öö, Westernen yhtyeiden kanssa ja myöskin omalla yhtyeen oli, olin soittamassa. Ja sen takia ei päästy tuolta tekemään nyt sitten öö, jo heti viikonloppuna näitä selostuksia. Samaan aikaan myöskin Samsalla, meidän kakkoskuvailla oli tuossa viikonloppuna kaiken näköisiä muitakin toimintoja kuin pelkästään tuota Frisbeegolfia, niin hän käy pystynyt koko aikaa sitten Tekemään editointeja tuossa viikonloppua aikana, jolloin vastuu jäi siitä sitten lähes pelkästään Iljan tehtäväksi. Yhden laadukkaasti tuotetun FreeSpeak-of-videon tai tuommoisen kierroksen videon tekemiseen menee optimiolosuhteessa noin 60 työtuntia. Se sisältää siis kuvaamiset ja editoinnit, selostukset, äänikäsittelyt. Grafiikat ja julkaisu. Ja näistä äh, kaikki sisältää monesti, monesti sellaisia asioita, jotka ei ole aina ihan omissa käsissä. Muun muassa, esimerkiksi ihan, kun sitä videota sitten renderöidään, eli tehdään valmiiksi, niin se saattaa olla, että se ottaa kymmenenkin yritystä ennen kuin se sitten lopulta on onnistuneesti valmis. Toinen, mikä sitten monesti aiheuttaa ongelmia viime aikoina, erityisesti aiheuttanut ongelmia, on YouTube joka ö, omalta osalta hankaloittaa asioita sillä tavalla, että he, heille niin kun, tuommoista tun, lähes tunnin mittaista videota kun lähetetään, niin se ei läheskään aina mene ykkösellä niin sanotusti maaliin ja siellä tulee monesti niitä ongelmia ja sitten niitä pitää lähettää uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Verkkoyhteydet ei ole kamala nopeita kuitenkaan. Vaikka onkin nopeita, niin ne ei siltikään ole aivan ajatuksen nopeita, varsinkin kun pitää lähettää tuommoisiin satojen gigatavujen tiedostoja, kun pitää on nuo, nuo ju, äh, frisbee videot Ja esimerkiksi nyt tällä viikolla tai viime viikon loppuna on Jomes Pro myöskin kärsinyt näistä YouTuben ongelmista ja heiltähän on kakkoskierros taitaa olla julkaisematta johtuen tästä. Öm, mut joo, halusin vaan sanoa, että vähän kestää ja tässä on vähän syitä, mutta tota, pidetään meille korkealla tämä kuitenkin videot saadaan jossakin vaiheessa eetteriin ja sitten kun ne saadaan sinne YouTubeen, niin sitten ne on siellä ikuisesti. Pääsette sitten kuitenkin niitä sitten pitkin talveakin ihailemaan. Ja ehkä tähän loppuun voisin pikkusen vielä mainostaa sitä, että mitä on Disc Golf Finlandilla tulossa tässä vielä sitten nyt Pro Tourin päätyttyä. Meillä on aikomuksena kuvata Arttu vastaan Rauli, mutta tällä kertaa ei tehdä yhtä 18-väylän kisaa, vaan tehdäänkin monta ysiväyläistä kisaa. Kerätään täällä Jyvässeudulla noita laadukkaita pikkuratoja ja pelataan siellä sitten ja katsotaan minkälainen turnaus siitä sitten saadaan aikaiseksi ja otetaanko sinne vähän vierailevia tähtöisiäkin mukaan. Maybe, maybe. Lisäksi on tulossa monenlaista muuta kivaa sisältöä ja, ja, ja meidän Patreonen Patreon-jäsenille, eli patroneille, niin tuota on tuossa myöskin sitten ihan oma eksklusiivista sisältöä tässä pitkin syksyä ja talvea. Mutta näin. kiitoksia, kun olette malttanut odottaa sitä, että meitä tulee videot. Ja ei muuta kuin hyviä heittoja.